No joo. Tuosta Lesioforsin laatikosta löytyi tämmöset. Elikkä käytetyt PC Racingin jäykkyyssäädettävät ja korkeus ja kaikkea muuta. Muuta säädettävät, ainakaan että eessä ei ole noita kamperi, mitä ikinä säätöjä onkaan, mutta tässä kohtaa enemmänkin on nyt toi jäykkyyden sääty mulle tärkeämpi kuin kaikki nämä muut hienoudet. Ainoastaan jouset on ruostuneen näköiset. Muuten tää näyttää ihan kuin olisi nice and siisi. Säädöt kaikki on. Ajattelin purkaa ja putsata kierteet ja ottaa jouset pois ja puhaltaa jouset ja maalata. Muuten saa olla. Tää on niinku tyyli, ei tällä ammuta vaan ajetaan. Saa myöskin sit jo suoraan vähän paremman säädön tuohon korkeuteen kuin näillä Lesioforsin jousilla, mitkä on miinus 30. Tuossa on maavaraa nyt niinku puoli metriä tuossa autossa. Että vähän hankala tehdä kaarimuokkauksia, jos rengas on kilometrin päässä, kun ei ole moottoria. Mut se, eli yksi laatikko vähemmän. Jospä mä nyt siirtyisin sitten ton kumirullan kimppuun.